Sä oot juuri palannut Monacosta ja lehdissä kehuttiin kovasti tätä tapahtumaa ja sun esiintymistäsi ja sanottiin, että siellä sä pyörittelit kaikkia miljonäärejä sormes ympärille. Mikä on totuus? Juu, lehti kirjoittaa. Kuka uskoo, kuka ei usko. Osa totta, osa ei. Kokemuksena erittäin rikas, en tarkoita niitä rikkaita ihmisiä siellä. Mä jotenkin huomasin sen nyt sitten, että ei tämä maailma loppujen lopuksi niin suuri niin kuin näissäkään puitteissa ole, vaan että ihan samanlaisia ihmisiä kuin heidän kanssaan jutteli ja oli. Ja ei siellä tarvinnut niin kuin hävetä omaa olemassaoloansa. Kyllä ne niin kuin kunnioittaa kunkin maan artistia ihan samalla tavalla. Lavalla oli todella nimekkäitä artisteja ympäri maailman. Sitten pieni Suomi ja pieni Arja siellä joukossa. Niin, en tiedä. Ei mua ainakaan niin kuin sillä missään vaiheessa jännittänyt, että ajattelin, että otetaan potut pottuun ja katsotaan. Sehän oli mulle erittäin hyvä kokemus ja opintomatka. Ennen sinun lavalle astumistasi oli kuulemma jotain sählinkiä, kiirettä ja niin poispäin. Mitä oikein tapahtui? Joo, kaikki meni hyvin niin kauan, kun saatiin koko ajan syömistä ja juomista siinä ja istuttiin. Se ohjelma alkoi 8:30 ja sitten varsinaisen ohjelman piti alkaa, tai se syöminen alkoi 8:30 ja varsinaisen ohjelman piti alkaa 11:15. Ohjelma myöhästyi 45 minuuttia, eli se alkoi 11:30, jolloin kukaan ei enää tiennyt sitten, että mikä on se kelloaika, kun minä esimerkiksi menen lavalle. Sanottiin, että 20 minuuttia ennen kunkin esiintyjän estradille astumista meidät noudetaan pöydistämme, jotka oli numeroitu. Ja mulle sanottiin, että jos sua ei ole silloin vielä haettu, kun Kylie Minogue kuuluttaa, niin siitä lähden kävelemään sinne takahuoneeseen. Ja Kylie Minogue kuulutti ja ei kukaan ollut tullut hakemaan ja mä sanoin Lassille, että no nyt mun täytyy sitten lähteä, että kohta on mun vuoro. Ja sellainen nainen juoksee mua vastaan siellä ja sanoi, että Kylie Minogue ei laulakaan, että täällä onkin video seuraava. Että sä oletkin seuraava. Ja me juostiin koko se ruokasali, koko se takahuone sieltä niin kuin peräkkäin. Ja mä sanoin, että anteeksi, että enkä mä voi niin kuin käydä naisten huoneessa. Ja no valitettavasti, että nyt ei ole aikaa. Että me olemme kyllä hirveän pahoillamme, mutta että valitettavasti siihen ei nyt juuri tällä hetkellä ole aikaa. Ja kaikki sanoo vaan, että you look great. Totta kai. Yrittiin luoda kaveriin vähän pientä itsetuntoa. Ja sitten mä menin sinne verhon taakse, jossa oli tämä, joka antoi mulle mikrofonin, niin mä pistin sille verhon takana omasta kassistani vähän huulipuna ja sanoin sille mikrofonin pitäjälle, että meniks yli. Et se oli kaikki, mitä mä kerkesin tehdä. Mä olin istunut 5 tuntia syömässä siinä pöydässä. Äänitarkkailija ratkaisi, minkälainen meikki sulla on. Kyllä. Sitten oon 500 miljoonan eteen ja mulla oli siis mun sisällä kiehu niin hirveästi, kun mulla oli ollut niin levollinen olo, että mua ei jännittänyt. Mä ajattelin, että oli niinku kiva mennä sinne. Mä odotin sitä, että mä pääsin, koska me oltiin nähty jo monta esitystä meitä ennen. Ja yleensä kun mä näin jonkun menevän lavalle, niin mulle tulee halu mennä sinne. Ja näin oli käynyt nytkin, ja kun mä en kerinyt keskittyä, mä en kerinyt miettiä niitä sanoja, enkä niin kuin ollenkaan keskittyä siihen. Suoraan vaan, niin kun mä kävelin sinne kohti Cliffia, niin mä että voi että nyt jos mä olisin röyhkeä, tai jos mä olisin sillä lailla, että mä menisin ja täräyttäisin ja pitäisin oman pääni, niin mä olisin mennyt sanomaan, että nyt nauhoitus seis. Et kerran täällä on luvattu niin kun aikaa valmistautua, niin nyt se täytyy niin kun sitten kanssa antaa, että se on kuitenkin mulle niin suuri juttu. Mä että antaa. Mä kokosin vaan itteni, että meenpähän sitten sinne. Että katsotaan mitä tuli ja tuli mitä tuli. No niin, se on nyt tässä nauhalla ja katsotaan se nauha ja mietitään sitten miltä se näyttää. Ja pelottaa jo etukäteen. Let's get to the finish. It's over already? No. The finish act. Oh. I mean, this lady is stunning and she's sold mountains of records. So please welcome the fabulous Aya Koroseva. I will say merci, thank you, kiitos. If loving you is wrong and if losing you is right, then where do I begin to move the force I'm in? I waited here so long, oh, for you to come strong, and I won't give up this time, 'cause love's stronger than pride. Give me time to ease your mind, don't throw it all away. If loving you is wrong,
close mine. Give me time to ease your mind. Don't throw it all away. If loving you is wrong, then I don't wanna be right. Hold me now. Don't give it up. Don't say a word. Just hold me now. Don't let it go. Don't throw away this chance to make it right. And you should know by now, love will find its way somewhere. Don't you know it's true? I'll always be there for you. Love is taking chances. How can we resist it? Open up your eyes. Let me come on through. Don't go. Don't say it. Just hold me now. Just keep it now. And you should know by now, love will find its way somewhere, somehow. Don't give it up, don't say it, just hold me now. Don't let it go, don't throw away this chance to make it right. And you should know by now, love will find its way somewhere, somehow. No niin, Arja, siinä oli 3,5 minuuttia monelle 100 miljoonalle katsojalle. Miltä se näytti? Aika kamalat valot. En mä nyt ihan lähtiessä mielestäni näyttänyt noin pahalta, mutta no, se oli semmonen juttu. Voi, sä olit kaunis niin kuin aina. Kyllä. No, se oli suuri kansainvälinen tapahtuma ja koko maailma periaatteessa näki sinut ja siellä paikan päällä varmasti oli managereja ja muita tämmöisiä tärkeitä henkilöitä. Nyt pitää tietenkin kysyä, että onko siitä jotain seuraamuksia kansainvälisesti. Musta tuntuu, että mä pureskelen tätä tilaisuutta vielä pitkään itsekin ja varmasti ne, jotka nyt mut on ihan ensimmäistä kertaa nähnyt, niin joutuu pureskelemaan vielä pitempään. Et ei koskaan tiedä. Nyt on ainakin päässyt näyttäytymään ensimmäisen kerran, toivottavasti pääsi joskus toisenkin kerran. Jostakin täytyy aloittaa, jos jotakin yrittää saada aikaiseksi. Hyvä. Kiitoksia, Arja, ja oikein hauskaa kesän jatkoa. Kiitos samoin sulle ja kaikille TV:n katselijoille. Mukana olla merkitsee laulajalle. Mitä sä luulet saavasta tästä kaikesta? Paitsi ehkä palkinnon toivottavasti. No yleensäkin kokemusta suurilla näyttämöllä tai suurilla estraadilla olemisesta pystyy vertaamaan itseänsä muihin laulajiin, että missä suurin piirtein mennään tuolla muualla ja kuunnella minkälaista musiikkia. Että kaikki ne jää varmastikin sellainen takataskuun ja sieltä sitten niitä noukuu pikkuhiljaa. Ja kyllä se antaa semmoista tietynlaista itsevarmuutta, että kun on pystynyt tähän suoritukseen, niin sitten se antaa varmuutta siihen seuraavaan koitokseen siitä. Everything started in 1989 when I won one contest called Tango Queen. In Finland? In Finland, yes, that's right. And after that I have been recording 3 records, and those has been the most selling records. And before this contest I graduated from high school as an elementary teacher. But I have been so busy by singing that I haven't got any time to teach right now. Like a skull of names and promised us together we'll stand and we'll ride the chains away. We say land to last. Like a skull of names and then it pushed us way and together we could feel the touch of thundering highs. There's no turning back.
cursed game of hesitation, suffering doubt, more blaming medicine, weeping smiles and fear of more lives, wondering why we ever come to be. When we love, when will it find a way? How long will desire set this heart on fire when we'll ever live? Se menee niinku toi. Toi olisi pitänyt nostaa. Se menee niin oudosti. Tässä me vaan meikkaamme Suomen suurinta levylaulaja Arja Korisevaa. Nimenomaan suurinta. Näin fyysisesti. Tosi iso ja massiivinen. Iso. Arja, nyt on 2 tuntia aikaa suoraan lähetykseen ja kilpailuun. Miltä tuntuu? Jaha, hyvältähän se tietysti tuntuu. No ei nyt ainakaan jännitä. Paha olisi toivonut lisäaikaa biisien. Niin olisi kyllä totta vieläkin, kun olisit halunnut lisää. Second prize, ladies and gentlemen, goes to Arja Koriseva, Finlanda. Arja Koriseva from Finland. Yeah, that's all right. Vakanta, Hold Me Now, muziikaši versuri Chris Owen. The song she's going to sing is called Hold Me Now. The music and the lyrics were written by Chris Owen. And now we're all ready to listen to Arja Koriseva. If loving you is wrong, and if losing you is right, then where do I begin to know the thoughts I'm in? I waited here so long, oh, for you to come strong, and I won't give up this time, 'cause love's stronger than pride. Give me time to ease your mind, don't throw it all away. If loving you is wrong, then I don't wanna be right. Hold me now, don't give it up, don't say a word, just hold me now. Don't let it go, don't throw away this chance to make it right. And you should know by now, love will find its way somewhere, somehow. If loving you is wrong, tell me how to carry on, how to make a while last longer than your smile. Give me time to ease your mind, don't throw it all away. If loving you is wrong, then I don't wanna be right. Hold me now, don't give it up, don't say a word, just hold me now. Don't let it go, don't throw away this chance to make it right. And you should know by now, love will find its way somewhere. Don't you know it's true? I'll always be there for you. Love is taking chances. How can we resist it? Open up your eyes. Let me come on through. Hold me now, don't go. Don't say it. Just hold me now. Don't throw away this chance to make it right. And you should know by now, love will find its way somewhere.
Mulțumesc. Arja Koriseva tuli kansainvälisessä laulajan sarjassa toiseksi ja koko kilpailun kolmanneksi. Siis erittäin hyvä saavutus. Onko sinulla käsitystä, mitä tuomarit Arjassa nimenomaan näkivät ja kuulivat? No ihan samoja asioita varmasti kuin siellä kotona Suomessakin on todettu. Eli uskomaton lavasäteily. Ei Arjan hymyä ei voi kukaan vastustaa. Ainakin jurin jäsenet ovat olleet erittäin suorastaan yllättyneitä, että Suomesta tulee tämänkin luokan kykyjä. Ja nyt jo tähän mennessä voi sanoa, että Miisalle on tarjottu esiintymisiä, koeesiintymisiä useammassa maassa. Ja samoin mä uskon, että Arja tulee esiintymään eri maiden festivaaleilla. Kiitos nimenomaan tämän festivaalin.